are bound to be more in here. Oikein loistavaa päivää juuri sinulle siellä, arvon katselija. Tervetuloa Merkkarin pelailujen pariin. Mun nimi on Merkur ja tänään jatketaan Order 1886 pelailua. Tämä Game of the Year videopeli. Katsotaan, onko se siitä. Viime kerralla rymisteltiin isosti, me ollaan täällä jossain rakennuksessa tekemässä jotain. Tapetaan tyyppejä. Mä en tiedä, näytti joltain vangeilta tai jotain potilaita tai jotain jostain. Holy shit! Siis... Mikä ihme tää? Mä en oo ihan varma mikä tuo oli, mutta oli siistä juttu ikinä. Mitä helvettiä? Nyt menee vähän yläkanttiin. Yläkanttiin menee pikkasen meidän luodit. Pelkkii heduin. Be careful, se sanoi meille. Enemy down. Jaa, rupes vaan blästimään. Kaikki ampuu ohi. Sillä ei hirveen isoisesti itsesuiluvaista oon. Mä tässä nyt vaan oon ja räiskin menemään. Mut en mä tiedä, jos jotain potilaita tai jotain greisei-tyyppejä. Kato, poliisi saa. You too. Sir, downstairs. There are civilians who need your assistance. Yes, sir. Sir. General Lafayette is in the next room. Generaali Lafayette. You're joking. Jaa, se siellä vähän. Is there a single woman in this city he won't try to seduce? Well, is your problem now? Do try not to lag behind. Dude, hey. Lafayette. Ah, monsieur. This lady requires my attention. Marquis. Your attention is required elsewhere. Eli tää oli joka ampui sillä ekaseksessä, me oltiin siellä portaissa vankina vielä. Oliko se tää tyyppi? No, Marquis, you mustn't leave now. Unfortunately, my lady, my duty compels me elsewhere. Oi, onpa nyt kylpeä. Kato, kun jäi kattoo. Damn. Sitä vähän niin kuin itsekin ihastuu kyllä. Aivan huikea. Most fetching, was she not? I hadn't noticed. That is because you are not a Frenchman. You are the most American Frenchman I have ever known. I am a lover of liberty, mon ami. A proper knight must learn to curb his passions. Without passion, monsieur, a man cannot fight. We do not fight men, Marquis. Men, half-breeds, what does it matter? Half-breeds. Perseval. Onko se joku meikäläinen? Kenen kanssa juttelee siellä? Tähti salaliitot käyntyy, foliohattua ja sitä rataa. Siis half-breed, eli onko ne jotain tyyliä niin kuin jotenkin hirviöiden kanssa tai joidenkin kanssa? Let's go. Time. Marquis, you and Lady Green take that entrance. The London Underground, my fair, Mayfair. Escapees, eli joo, jotain painu jostain, mutta ketä ja mistä, niin näytti kyllä joltain hulluilta. Hullujen huoneen asukkeja. Pursue the remaining escapees. Air command to all knights in the vicinity of Mayfair. The Metropolitan Police has finished cordoning off the affected areas. Sentinels are continuing their overhead sweep. We will alert you to any sightings of the escaped patients. Acknowledge. Tämä Roger, tuttun tyyliin. Kuppunen kahvia mukana. Aina pitää olla pelata pikkasen zumppia. Aika jotenkin maidon kauppaan. Niin. Tyyliin niin kuin viimeiset maidot enää sillä, että saa ehkä just vähän lirautettua kahvin sekaan, mutta sillä mennään. Hili?
Päästäkö tämän? Ei, se ei ollut mitään. Nyt päästään eteen tai päästään tuon. Käy nopea kurkkaan täältä kulman takana. Oi! Verijälkiä. Galahad, are you making any headway? I'm in the generator room. Lafayette and I have decided to split our search. Oui, mademoiselle, but I have not met any resistance yet. Me neither. Aina kaikista parasta on niinku jakaantua, hajaantua. Se on se oikea termi. Just jos on niinku jonkunnäköinen uhka jossain, niin let's split. Push forward and press X to climb the ledge above. Okei. Päästäkö me sinne? Sinne me ei päästä. Eli ilmeisesti tonne me kiivetään. Koska tuo ketju, se pysäyttää neidät. Silleen, okei, eli me voidaan. Kumpi suorittuu tästä paremmin? Galahad vai? Kai me oltiin Galahad. Mikä meidän tyypin nimi edes on? Jump across. Niin, eli tonne sitten. Siellä, se on se. Vai Nathan Drake. Se oli niinku jäi kesken se lause. No ei tää mikään kisa oo. Come on. It's not a race. Plus I'm old. Hop! Massiivinen tää kivääri kyllä. Hello? What the fuck? Everyone, one of our escape pieces is a half-breed. Hello? Okei. Okay. Se tuli sieltä niinku täysiä päälle. Mitä helvettiä? Voinko mä ampuu? Mikä väistö. Mä melkein osui. What the fuck? Miten se kerkee muka? Ammu. Shoot the damn thing. Huikee väistö. It shouldn't die! Lykas! Sitten oli taas ihminen. Paitsi tällä kertaa se on alasti. Oh god. Motherfucker! Mitä se? Onko mulla jotain? Mis meni? Se on mun takana! Sä tappaa mut! Ei! Miten sä pääs mun taakse? Mitä helvettiä? Oh god! I'm dead! Blah! Hirviä vaikea videopeli. Okei. Nyt mä oon valmis. Tiedätkö, mä vaan ammun sen. Simple as that. Eikö nyt mä et viimeistelään sen. Oh, sieltä tulee puukkoa rintaan. Ja missä toinen? Joo. Näis. Aina on kolme! Onneksi mä oon kuolematon tässä animaatiossa. Ukemi! Ei! Täytyy ladata. Jumalauta.
Jumalauta näitten kanssa. Eikä niitä ole enempää. Pääs pako. One got away. Monsieur, what happened? I slew most of them. The last one got away. Green, I need your Arkham. Arkham. I'll head up to street level and keep after him. You two go that way and head him off. Understood. Okay. Jaa, mikä oli tää? Sit mennään! You want some? Mis meni? You foul beast! Come back here! Hirvee takaa jo kyllä, niinku pursuja te lykan. Ei kyllä, nyt ei kerkeä kyllä. It was a good try though. Mihin se meni tänne? We need to press forward. I'm going. Se menee. Joo. Out of the way. Aaaaaah, se kuole! Stop! Tappu sen naisen! Hyyyy! Mitä mä oon vaan huonoin naitti. Okei, fulli. Oh, sieltä tuli kuule, salami kylkeä. Melkosi tykkää näillä kyllä. Everyone all right? Yes. Percival, we've neutralized the threat on our side. Good. I managed to capture one of the half-breeds. Rendezvous back at Regent. Acknowledge. Let's go. Voi vaan jättää siihen sen ruumi. Sir, what should we do with him? Westminster to the catacombs. We'll deal with him later. Ah, Sir Percival. I thought the Order of Her Majesty's Royal Knights might be mixed up in this affray. We had reason to suspect a rebel incursion, Commissioner. An elementary conjecture. In that event, perhaps this might be of interest. Whitechapel. Purely circumstantial, of course. I call it evidence. Well, circumstantial evidence can be a tricky animal, my dear Sir Percival. You may think it is pointing at one thing, but shift your point of view slightly, you may find it pointing in an equally uncompromising manner at something entirely different. Please, indulge me with your musings, Commissioner. Siis tollasen parraa viikset mä haluaisin. Ei tollasen, vaan siis tuo, mikä tultaisin. And then this Jack and the Ripper murders. And then this. Strange, don't you think, that Whitechapel has become the epicenter of our recent conundrums? We must examine every clue now, you see? We meet in council 2 days hence. If you would do us the honor of presenting your findings. You can expect me at Westminster. Over here, sir. Do excuse me. Where have you been? Bloody London traffic. Mon général. What of the other half-breeds that escaped through Hyde Park? We must pursue them. No. Mais notre devoir est de les poursuivre, monsieur. Marquis, nous ne chassons pas des Anglais sur le nouveau continent. Votre témérité sera requis à un moment opportun. Oui, mon général. I will be governed by your advice. I'm sure you will appreciate that for the time being, this must remain a police matter. Of course. Something's amiss. The underworld in Whitechapel is known to give safe harbor to the rebellion. It's precisely what troubles me. Why would so many half-breeds be found in Bedlam? Some things we need to find out for ourselves. You heard, Commissioner Doyle. It's a police investigation now. Knights do not relinquish their authority to bureaucrats. Percival is right. This matter should be brought before the council. Ja, vai niin. Poliisitapaus. Centuries have passed, but our order has remained steadfast.
in its sacred mission to preserve the balance between man and half-breed. Such was the quest of our founder, King Arthur. May his name be forever resplendent. Is it true? Did the Lord Chancellor fight by Arthur's side? That is the legend. Today, that balance is threatened with grave Chapter upset Cox amongst by a eagles. New contagion, the Rebellion. As long as its campaign of anarchy and terror is allowed to continue, the plague of lichen infestation that has infected our city will only grow more intolerable. Well, the Lord Chancellor will thus agree to the urgency of a mission into Whitechapel. Whitechapel is a matter for the civil authorities. When the noble Arthur sought to contest for truage with the Roman Emperor Lucius, he did not trouble himself with issues of jurisdiction. Do not presume to quote history to me, Sir Percival. I've seen more of history than you shall ever know. I remind the knights here assembled that the threat to this order comes not only from without, but within. Yeah. We must stand vigilant together. Lest our ranks be poisoned by those who seek the destruction of all we hold sacred. No one is immune from the rebels' influence. Surely the Lord Chancellor does not mean to question Sir Percival's loyalty. This order has long appreciated Sir Percival's counsel. But the current disruption calls for caution and concerted effort, not rash action. Sir Percival has cause, Lord Chancellor. The situation in Whitechapel may need to be addressed. Does Lord Darwin speak with the blessing of the peers? Lord Hastings, Lord Dunglass. He does, Lord Chancellor. Perhaps the question should be put to the council. Very well. What says the order of Her Majesty's Royal Knights in the matter of Whitechapel? Aye or nay? Nay. Kuka sanoi nay? The nays have it. This council is dismissed. Yksi sano. Se on sen verran kovaa sen. Our order grows too prudent, Grayson. We wither away from this inaction. Leave it, Sebastian. Caution be damned. Sir Percival is most agitated. You should learn it is best not to cross him when his mind is set on something. What do you make of this? Sitten olikin yhtäkkiä videopeli. Mä ajattelin, että on vielä katseen, mutta olikin videopeli. Voidaanko jutella tällä ihmisellä? Siis herran jumalata on kyllä niinku. Mitäs täällä lueskentelet? Voinko jutella teille? Mitäs täällä? Eikö? Ei mitään, okei. Lopettivat heti keskustelun, mä tulin paikalle. Jotain salattavaa selvästikin. Eli mennäisikö tuo tosiaan vähän niin kuin, että täällä olisi ehkä mahdollisesti jonkunnäköinen insight-tyyppi? Tämä on jotenkin silleen, niin kuin, että kun ei yhtään tiedä lorea tai backstorya, niin sitten vähän heitetään tälleen. What are we to do? Heitetään tälleen vaan niin kuin, että no niin, nyt sä oot täällä rankeissa mukana, nyt sä oot täällä kokouksissa mukana ja täällä maailmalla hahmolla on historia, mutta sitten täällä ei oikein tiedä sitä. I have a more pressing matter to attend. As you wish. How many of us will make the journey to America? Lord Barrett, Lord Darwin, and myself. I've heard many great things about the Agamemnon, Lord Hastings. She is the finest the United India Company has ever built. I can promise you a pleasant and speedy journey across the Atlantic. Can we expect your presence at the launch, Sir Lucan? Would be my honor to see you off on your maiden voyage, my lords. Sir Lucan, if I may. If you permit me, my lords. Of course, Sir Percival. Alistair, you know as well as I do that Whitechapel is the key to these disturbances, to everything. My opinion is immaterial. The council has spoken. Few dared countermand your father's express wishes. Need I remind you that we all serve at the Lord Chancellor's pleasure? You are the Knight Commander! Make him see reason. You think an incursion into a rebel stronghold is reasonable?
I consider it an acceptable risk. One for which you'd be willing to accept full responsibility should unforeseen circumstances arise. Let what befalls be upon my head, no one else's. Whitechapel remains off limits. That is officially. Mut mitä jos sille ei virallisesti, epävirallisesti. Of your thanks, I have no need. Bring me results. Nimenomaan, nimenomaan. As the Night Commander wishes. Eli valkoinen kappeli. Most excellent. Mitä ei kerrota tolle? When do we move? You're not talking about Whitechapel. But my Your brother sought fit to permit us a reconnaissance. Ah, okay, there's another valley. Secure the necessary materials. Isabeau, a word. Tell me, monsieur, about the Lord Chancellor. What is a Marquis? Sir Lucan and Lady Igraine were adopted by him, yes? Yes, they were. Why would he bring them into such struggle? Perhaps he wanted to regain a semblance of the humanity he lost. When time came to join the Order, the choice was theirs to make. Regardless, I would not wish this life on my children. Marquis, we need to hurry. Oui, mon général. Avec plaisir. Monsieur. Siis tästä on ollut niin paljon nimiä nyt, että mä oon ihan sekaisin. Eli siis kuka adoptoi nää? Eli tää ja tuo isi on sisarukset. I've never known a better man, still. I shall rely on you to be a, call it a sobering influence. Sebastian and I have long been partners. I trust him with my life. A little restraint would not be ill-advised. Do look after my sister. I will. No man in the realm can keep Isabeau from danger when she's of a mind. Oh, you say true. What's a brother to do, eh? Good luck and Godspeed. Godspeed! Eli siis onko se tota noin, niin taas, saumattomasti. Saumattomasti vaan. Follow Tesla! Oots Tesla? Just the man. Nikolai Tesla. Eikö se Nikolai? Tesla. Auto. Elon Musk. Niin se menee. Jumalauta. Mut siis tää niinku... mä en pääse nyt yli siitä vieläkään. Miks tää on niin haukuttu peli? Tää vaikuttaa ihan vitun mielenkiintoiselta nää kaikki. Onko se sit vaan just se, että ehkä niistä ei pääse sit koskaan niin syvälle tässä? Mut niin, eli siis ne on sisaruksia. Kuka on niitä niinku... Otto-isä? Se perselkö? Mulla on niin hyvä nimi muistia, että alta pois. Any further news of the trouble in Grosvenor Square? Police are investigating. And investigating. Lichens. On the United India Company's front doorstep, what do you make of it? Mayfair isn't what it used to be. Permit me to oversee a few of my new experiments. In the meanwhile, take a look around. Play with whatever strikes your fancy. But do be careful. Eli joo, Tesla Laboratory, Catacombs Westminster. Eli Tesla ilmeisesti aseistaa meidät, koska ei ihan perus 1800-luvun tykkei ollut meillä tota näin, niin tuossa äskettäin käsissämme, joten sieltä varmasti Nikolai asevarasto, mitä täältä löytyy. Nikola, how fares your friend Edison these days? Thomas and I are not on speaking terms. Thomas Edison. Sarvet piirretty jo pukin partaa vähän se. Crystal Palace. The War of Currents comes to London. Eli siis no, currents, eli siis onko se tuli niin kuin sähkövirta. Siis Edison, mitä? Tää on taas tällaisia, tiedätkö, että sä voit nollata itses ihan täysin. Made the best, what's goat? Ei se voi olla goat. Eikö best great man win? Your friend, Thomas. Siis ei se tota noin niin, ei se hehkulampu, ei, onko? Mitä kun nopea googlaa tässä? Koska meillä nyt on, mä nyt kiinnostaa Thomas Edison. Mitä? Se on joku taas tällainen niin kuin, tosi hyvä mies. Keksiä liikemme, se oli aika tuota läpi. Keksiä tähän nimeen, se oli 1993 patenttia. Kerran expertissa suurin selvisi keksinyt.
Nämä on tosi tärkeitä juttuja. Elämänkerta, perhe. Nopea Wikipedia. Edisonin hehkulampu. Olisiko se ollut sitten, että se on se hehkulampu? Niin kuin muun muassa hehkulampu keksi. Pistäkää ihmeessä kommenttia, mitä kaikkea Thomas Edison. Mutta Teslan kanssa. En mä tiedä. Tämä menee vähän tällaisen fantasian puolelle taas, mutta niin kuin. Hele, mitä sä teet täällä? What is this? Okei, okay, mitä täältä löytyy? Siellä on jonkunnäköinen sketchi johonkin. All gibberish to me. No on kyllä. Ei valitettavasti sano oikein mitään, mitä toinen puoli sanoo. Hele! You sly dog. Refined ladies in waiting, all sizes, plump and petite, present this handbill. And 10D for a regular treat. A splendid bargain. Aux belles musées. Päästäänkö me käymään siellä jossain vaiheessa? Who knows? Täällä kuplii menemään kyllä. Tää elämää suurempia keksintöjä. Katsottiinko me tää? Mikä tää? It is Hard to believe we ever use these communicators. Ah, ne on kommunikaattoria jonkun näköinen. Joo. Eikö mun pitää nyt tutkia tää mesta? Saanko mä tutkia tää rauhassa? Nyt mä en kyllä haluaisi, niinku, vapaana juoksella sähkö on mun mielestä ihan parasta ikinä. Ei sille yhtään kuumottele kävellä täällä. Sinne me ei päästä. Joo. Vähän siikaa, mitä täällä kaikkia löytyy. Siellä niinku joku nauta roikkuu, possu. Siinä on sniper. Voidaanko me... Ei me ei voida. Mitä sanot, me voidaan examin täällä juttu? Uskallanko me kävellä tästä eestä? Älä ammu. Okei. What is this? Se on se ray gun. Ei ray gun, mutta siis se... Tesla gun. En mä tiedä. En mä näköinen sähkö. Okei. Please, this way. Okei. Okay. What way? This way? That way. What is this? Here's something you may find interesting. This device allows you to convert between Edison's inefficient direct current and my superior alternating current. Okay. Quite handy for overloading and incapacitating certain electrical systems. Joo, en epäile yhtään. Ihan hyvän näköinen vehje. It's comprised of an inverter, transformer and rectifier outfitted with some brass clips to enhance the design. Oh, and a fine leather carrying case. Nice. Well, tietää, että inside arvostan each sellaista. Tube is a small quantity of mercury. When the mercury is properly aligned, the device becomes operational. Please, try it. Okay, I will. Se sinne. Ja sitten me ilmeisesti... se pitää click and hold, silleen niin kuin noin. Ei, se ei mennyt, sorry. Fuck. Pitää painaa pohjassa, kun vissiin niinku. Noin, se jää sinne. Ja noin. Okei. You never cease to amaze, Nicola. I'd appreciate your expert opinion on my latest whimsy. Siis mä halusin tuossa pöytälampun niitä yhdessä vaiheessa joka paikassa, että sä laitat käden sen kupuun, niin sieltä tulee sellainen heittomerkeissä sähkövirta sen käteen. Sniperi. S-684 Marksman Carbine. Impressive. You've always had a good eye for craftsmanship. I've outfitted this one with a telescopic sight. It's ideal for long-range shooting. I would be honored if you would test its efficacy. I will, my friend. With pleasure. I will. Kato, kun me voidaan pyöritellä sitä taas menemään, mitä sattuu. Mutta siis se, että tässä on koko ajan niinku tällainen... mulla tulee tosiaan mieleen Skyrimin näitä EMP:tä silloin kun tota noin, niin väsäili. Niin, mikä se oli? Bleak EMP, missä oli periaatteessa sen tietynlainen harmaa filtteri vähän niinku päällä, että se teki sellaisen niinku utuisen siitä kaikesta. Ja tässä on vähän sellainen samanlainen luukki, mutta tässä mä tykkään aivan helvetisti. Se on vähän sellainen blurri koko ajan silleen tietyllä tapaa, että siinä on ainoastaan pieni osa ruudusta vähän niinku terävöitynyt koko ajan. Enpä siis mun mielestä aivan...
aivan älyttömän hyvää työtä tehty kyllä, vaan kun ampuu Teslaa naamaa. Nice. No eipä. Voi ampua samaan reikä. Kato, zoomin vaan. Helppoja. Hyvää työtä. Some muffling might be in order as well. I'll attend to it immediately. Hän nyt vähän krediittejä. Are there any other of my children that you would like to meet? The offer's tempting, but I must return to the others. Of course. Oh, the monocular that General Lafayette requested is over there on the table. I'll see that he gets it. We scour the district in pairs. Isabeau, you and Lafayette take the high street from the south end. Galahad and I will move in from the north. Why not give the Frenchman to Galahad? Mademoiselle doubts my intentions. I promise to remain at all times the picture of chivalry. I'd prefer to have someone more experienced looking out for me. I thought you needed no looking after. Very well. You team with Galahad. Mademoiselle will perhaps one day allow me to demonstrate my skill. One day. Remember, we are entering rebel territory. The insurgents will take umbrage at our incursion into Whitechapel. Given our little discovery in Mayfair, the London hospital should be our target. Strange to think Lycans would find sanctuary here, is it not, monsieur? You really believe the rebels are collaborating with the half-breeds? The Lord Chancellor is convinced of it. I have my doubts. Do you trust anyone, mon général? Never accept. Always question. It's a motto that's seen me through the centuries. Stay vigilant, all of you. We can expect hot work here. Ah, quelle joie! A nest of cut purses, collaborators, and whoremongers. Chapter 3, Inequalities. I knew it very differently once. Sitten mennään. The 15th day, October 1886. Eli minne me mennään? Jatketaanko me samaan paikkaan? That was before even my time. The city walls had yet to come up. Now you can smell Whitechapel before you see. Näinpä. Hello! Mä itse asiassa haluan kyllä mennä käymään tuolla päässä. Sori. Koska en nyt päästy tänne sitä ollenkaan. Eihän me päästy tänne ollenkaan. Mietin, että onko täällä jotain tutkittavaa, löydettävää. Onko tässä oikein sellaista mitään niinku kerättävää? Nothing is as it used to be, Sebastian. True. The order, least of all. The order. We rendezvous at the hospital. Stay on your guard. Understood. Eli mä sain Frenchmanin sitten itselle. Mä olisin ottanut kyllä ton naikkosen mieluummin, mutta... Ota Frenchman. This way, monsieur. Joo. Let's go. Jaa! Nainen olisi kyllä pystynyt tohon. No ois pystynyt. Ihan hyvin olisi nainen pystynyt tohon kanssa. Turhaa tollasta. Mikä se on? Se on piip. The ashes are still warm. Joo. Se on vielä lämmintä. Onpa siisti. Tässä on tosi magea, mitä tuo savu tuolta tulee. Siellä on kans vielä hyvä hiillos niin sanotustikin. Ele? Kuka huutelee? Oh! Todellakin! Ei mitään väliä nyt! Voi vähän, tiedätkö, löysätä kaulusta ja lähtee meidän Frenchmanin kanssa. Mitäs sä myyt täällä? Sulla on täällä makkaraa ja on kaikkea lihaa ja kärpäsiä ja torakoita. Kaikkea mitä tarvitaan. Läveä.
Take the apple. Mä voin sitäkin vaan kattella, silleen niin kuin inspect the apple. Se näyttää kyllä aika hyvältä omenalta. Miksi mä oon näin mehuissa tästä pelistä? Saanko mä heittää sitä sille? R2. Oi! Ja! Oldest trick in a book. Tää jätkä on ihan aiemmän käykänä, että tää on tapa. Ketä täällä piestä? Kuulkaas herrat! Eikö ois aika lopettaa tää? Tää räyhääminen, tällainen. Äläkä sylje mun päällä. Senkin imbecille. Ehkä me jatketaan. Mennäänkö me alas vai ylös? Ehkä me mennään alas. Strange place. No on kyllä. Jengi vaan nukkuu köydellä tälleen niinku. Oi voi. Sori, potkitaan kaikkia pulloja, mitä vaan löytyy. Tänne päin kun me mennään. Siellä oli jotain poimittavaa tai tutkittavaa. Rations, Rins and Redemption. At the presentation of four pennies, you shall be provided shelter from the cold, sustenance of a meal, sleep accommodation, warmth per a trouble in compassion of the Lord. Kiitos, se tulee sieltä niin kuin kaupan päälle. For one night till dawn. Sellainen diili sieltä. Jatketaan vissiinkin matkaa sitten. Kaukas mulla on nauhoitellut tällä hetkellä. Joo, ei mitään hätää. Taas tuttuun tyylisestä tunteroista vetään jaksopituudeksi. Niin. Oh god. Onko siellä hirtetty joku? Onhan siellä hirtetty. Vai onko se vaan nukke? Mä toivon, että se on vaan nukke. Down with the queen! Down with empire! Down with the queen! Down with empire! Tuo ihan täysin jaksolla mukana tuo nainen. Tässä oli vaan silleen, että whatever. Detriment they call you. A disgrace to the empire. I say, it's the empire that's a disgrace. The queen sits in her palace on a fat ass, drinking East India tea. Okay, mä edetä huomat. Hello! Let's move. Your sweat, your blood, and how does our beloved queen show her consideration for us poor mortals? By sending her precious knights to prowl our streets and violate our homes in the name of law and order. Me hipsistään hitaasti pois täältä. Tästä niin kukaan ei huomannut tätä huikeat edittiä tohon. Tosiaan, käytetään laittaa kissalle ruokaa, haettua kahvia samalla sitten itse lisää. Meni pikkasen ehkä tuo kello tosta sekaisin, että kauanko mulla on nauhoitettu, mutta... She's dead because of you! What the fuck? Never hit a lady! Saatana. Mä vedän kätes poikki sen. Didn't care to dirty your aristocratic hands. Milady, are you okay? It's all right. There's no need to be afraid. How could I have known he was a ripper? Who? He was just another bloke. He killed another one last night. I didn't know. Jack the Ripper. Jack the Ripper. You're safe now. Mulla tulee jotenkin... Mä en tiedä, onko se ajallisesti ehkä ihan samaa, mutta jollain tapaa mulla tuli tosiaan tuo Dontnodin vampyyr mieleen myös tästä niin kuin tietyn ajan Lontoosta ja vähän tällainen rähjäinen ja
rähjäinen ja vähän likainen ja tällainen. We should head through this door. That door, or what door? That door. Maybe I'll go here and see if I can find any other clues. Olihan siellä jotain heti. Lueskellaan. Ah, se on sanomalehti. Voi, kun oli pitkä juttu. Assault of Mayfair. Yesterday I escaped on Bethlehem. Bethlehem facility flooded area near United India Station. The Bedlamites. Who had inexplicably secured arms overturned carts and carriage of flame from the... Niin, eli siis onko tämän pelin alkutapahtuma tämä, missä me taisteltiin? Kyllä, vissiin. Bethlehem facility. Mikähän se on? Onko se jonkunnäköinen mielisairaala? En mä tiedä. Mutta siis niin, kun ne puhuu tästä niin kuin rebellionista, eli siis jonkunnäköinen vastarinta johonkin, mihin, siis kuningattarelle, periaatteessa. Niin, että he mahdollisesti, jos siinä on Whitechapelissa, se Whitechapelin ympärille, valkoisen kappelin ympärille, nyt ilmeisesti rakentuu juttui. Ja että se on niin tärkeässä osassa. Ja tota, no, niin se, että onko sieltä mahdollisesti sitten. Ja tässä oli tällainen minilokki, tiirikointiminipeli. Niin ilmeisesti noita Half-Breedejä sitten ollaan niin siellä pidetty. Ja Orderin tehtävä, eli tämä, missä me ollaan. Niin. Sisällä. Eli nyt tää ohjaan tärisee saatanasti. Okei. Siihen. Olipa ihan kiva lockpick-systeemi. Ei ehkä ihan Oblivionin veroinen, mutta hyvältä kakkosena heti siihen. No joo, sitten tota näin. Jatkamme. Matkamme. Missä me ollaan? Olemme siellä bordellissa kuitenkin. Oi! Oi! There's no weapons allowed in the establishment. You want to stay, you leave it here. Bien sûr, monsieur. As a matter of fact, we were just looking for the coat closet. Give it here. Yeah. And a fun, governor. At ease, monsieur. Puukot jättää kuitenkin. A quick reconnaissance of the premises seems imperative. Jep, me taisimme löytää itsemme bordellista. Auksveles musees, nimenomaan se on se mesta, missä juhlista. Eikä tässä ole paljasta pintaa. Onko? Pitääkö sensuroida? Mitä? Siellä on. Siellä oli tää. Titties. Oh god. Vähän tiedä, mitä YouTube on mieltä tästä. Eikä se pahauta mieltä. Hello. Inspect. Aubele musees. Whitechapel. Zelda. Siis tämähän lore on itse asiassa Legend of Zelda, ennen kuin Zeldasta tuli tota noin, niin Hyrulein prinsessa, niin hän oli Lontoossa. Bordellissa työskenteli. Sitten kun mä... Tää on ihan jäätynyt tää tyyppi. Se ei kehtä kattoo niitä. Siinä on paljat rinnat sen siinä. Se on vähän silleen, tiedät sä, ujona. Ja se on vielä maksanut tästä. Sehän niinku ihan kaikista crazyin. Täällä kun Allas show menos. The Ravens of London. They're getting organized. Ravens of London. What is this? Isn't she cute one? Siitä ei saada mitään. Oltaisiko voitu tuota noin, by the way, mun hento kolmion painaa, että katso toiselle puolelle, saada kääntääkö sitä jotenkin. Ei sikään, okei. Okay. Eli siitä ei saada mitään. Ei saada auki sitä millään tavalla. Joku liina tai joku tällainen. Täällä on selvästi jonkunnäköinen tuota noin, show ollut, tai tulossa, toivottavasti tulossa. Hää? Mä näin juttelen daameille. Hello. Se vähän sillä tyylisistyneen näköinen. Mä en tiedä, onko hän yksi
neidoista täällä vai onko hän miehensä kanssa tullut ja mies on nyt ollut vähän liian kauan jossain huoneessa. Etkö ei saa oikein selvää? Ei saa kyllä tästäkään puolesta mitään selvää. Tässä ei ole sellaista ei, eli ne ei silloin ole ilmeisesti kovinkaan relevantteja. Mä muistelisin, että silloin kun aikanaan tämä striimattiin, niin mä taisin kirjoita sitä, että kun sä et saa periaatteessa paina X, niin siihen tulee teksti tuohon päälle, että mitä siinä lukee. Että sä nyt voit lukea tämän, jos sä nyt haluat taistella noiden fonttien kanssa. Ja se on silleen, ilmeisesti se ei ole mitään relevanttia, koska sun pelaajan ei tarkoituskaan sitä lukea, mut se nyt on kuitenkin siinä luettavaa tekstiä. Joo, ei saada millään napilla. Millään napilla tota noin tekstiä aikaiseksi. Niin. Mutta olisi se varmasti nyt syventää sitä lorea kans pikkasen siinä sitten. Vai mitä mieltä olet siitä? Mitä aletaan? Mitä tää höpisee tällä? Marky, this is no time for sport. Fuck. Have to find a way out of here quickly. Miksi ne saa pitää aseensa, mutta me jouduttiin luopua? If one of you ladies would reach into my pocket. Give it here, love. Is it sufficient, monsieur? More than sufficient, I'd say. Upstairs then, if you please. Nice, let's go. Sinne me mennään. Ai. Mikä täällä on naris? Mitä siellä me... Mitä? Haloo? Me missattiin. Mulla oli kamera väärään suuntaan. Oletko muuta nähdä jotain? Eikä mitään ole voitu. Mitä helvettiä täältä? Mikä paikka tää on? Mitä täällä tapahtuu? Joku on hädässä. Huuto. Huutoja oven takaa. Get in here. Oi! Here! What are you up to? You're in the wrong room. Where's the little frog gone? He's in there! With his friend. Oi! Get out of there! Oho! Oh. Hello? Come on! Se tappoi mut. Joo. Siis okei, mun täytyy myöntää yksi asia, mitä mä en oo ikinä osannut. Mä en oo ikinä osannut näpytellä hirveän nopeata. Ainakaan silleen siis niinku, että... Melkein kuin... Mitä kun kikkeli? Voiko tää peli näyttää YouTubessa? Pitääkö mä sensuroin näitä juttuja? We saw a penis. Onneksi peitti itteensä. Luojan kiitos. Niin siis se, että kun sulla on gamepad kädessä tälleen ja sit sun pitää peukalolla hakata jotain nappia. Hello, monsieur. What do we do now? Mä oon jotenkin hirveen hidas. Mä en pysty siihen. Mä en kykene. Kuten näki, me hävittiin. Hävittiin tuo taistelu. Ootsä kunnossa? Sori, jos me tultiin häiritsemään pikkasen. Onneksi peitti kädelläänsä. Kaikki kriittiset. Eli tässä on tämän rinnat sekä piinis. Mä toivon, että tää hirveän paljon pahastu YouTube siitä, että ehkä vaikka välillä vähän viliseekin juttui. Toivotaan näin. Eikö me hypätä sinne? Mä olin hyppäämässä alas täältä. Mä olin sille, että come on. Hypätäänkin tän. Ei me kyllä sinne mennä. Pääsikö tästä hyppää? Ei me päästä siitä hyppää yli. Mihin? Hypätäänkö toiselle katolle? Hypätäänkö sinne katolle? Pääsikö me vauhtia siitä ja loiketaan tonne? No ei kyllä. Halo? Mennäänkö me yhä ylemmäs? Ei. Halo? Mihin mennään? Lead the way. Joo, lead the way. Show me. Sorry. Mun on pudottaa.
Ei hätää, ei ole ketään alla. Siis mihin helvettiin me mennään? Onko mä nyt oikeesti näin typerä? Pitääkö mä hypätä tonne? Todellakin me hypätään sinne. Siellä oli tollaset valkoiset kuule... Toivot, että nää ei välitä meistä nää. Sitä on vähän pelottaa, että mitä... Get your weapons, let's go. Lafayette. Shh. Oh god. Intruders. Tarkoittiko se meitä? I think it's us. Kun me kiivetään sinne. Missä kiivetään sinne? Looks like we've stirred the nest. Okei. Eli pilliin on puhallettu. Jengi juoksee sisälle. Onko tää nyt ilmeisesti joku? Mitä? Se vähän ehkä enteilee huono. Sitten rupes kuuluu laukauksia. Siinä jotain. Se on sellainen audiojuttu. Sons and Daughters of Britain. Britain. Pitäisikö meidän kuunnella se? Archives. Sons and Daughters of Britain. Be merry and joyful. Be merry and joyful. Enter a new era of prosperity. Today, our glorious empire leads the relentless march of progress as Her Majesty's army and royal knights keep a watchful eye over our motherland, holding the half-breed threat at bay. The United India Company hoists our beloved Union Jack across the globe. As you and your children enjoy the satisfaction of an honorable day's work. Our factories produce goods that make England proud. As each day dawns on our magnificent empire, the sun shines on a brighter future than ever before. The future that you could be part of. Every day, ordinary citizens stand up and seize opportunities that bring them riches and a better tomorrow. You could be next. Me? So I ask you, children of Britain, are you doing your part? Be a benefit to England. Bring honor to the Empire. Nice. Se oli maailman hitain. Se mä melkein olisin kerännyt kahdesta lukettu. Mutta en onneksi. Sinne me ei päästä. Onko tää vivu meidän? Se vivu on meidän avain. Meidän ratkaisu. Niin kun mä en tiedä, sit kun nää on vähän silleen, kun jollain tapaa aina nää vähän hämää, että kuinka nopeata sun pitää. Totta kai kun sulla tulee tollanen, että hei, taistellaan aseesta. Press X. Niin kyllähän sä hakkaat sitä X:ää sit kun niin kun hullu. Älkää hakakko X:ää, niin hakakkaa X:ää. Oli mauton, anteeksi. Niin mut sitten tiedät, että riittäisikö periaatteessa niin kun vähempikin. Et sit taas monesti kun ite yrittää liika nopeata näpytellä, niin se sit tavallaan tota noin, niin se rytmi hajoo siinä ja sit sä et loppupeleissä niin kun tyylin paina yhtään mitään. En tiiä. Tässä vaan silleen kylmänpiilästi, että sä näpytellä silleen kasuaalisti ja katsoa, että mihin se riittää. Onko täällä missään mitään? Kyyhkyset, ne vaan laulelee siellä. Same for Bobby's. Nah, if it's just a few, we'll shoot them and be done. And if it's more,
I don't know. We'll bloody shoot them too. Just shut your gob and keep looking. Meidänkö te pysyä siinä? Voinko mä ampua teidät yhdellä luotilla? Ai että. Siis tää oli, mä mietin, mikä tää oli, mut joo, duellist revolveri. Eli tää ampuu niinku kahdesta. Tällainen tupla laukaus. Mikä mun mielestä oli aika siisti kyllä. Voinko mä ottaa ase pois? Onko tässä jotain holsteri? Tää kipittää täysin. Mikä ase tää on? Tää kuin perusase. Ei kyllä mä haluan ton tupla. Tää oli aika veikeä. Siinä kyllä hirveästi panoksi. Hei, siinä oli jotain. Oliko? Ei ollut. Okei, voidaanko me stealthi ätäkkää sut? Jaa, sä oot se mun kaveri! Okei, ei mitään hätää. Voidaan me stealthi ätäkkää sut jostain. Se oli meidän bro. Se oli meidän friend. Siinä on granaat. I found a way out. Nice. Well done. Well done. Siinä on joku tollanen asia. Mikä se on? Automatisk. Ja siinä on sit taas, se on kivääri. Se on sama kuin tuo kivääri. Ehkä tietään tää automaatti. Mä kyllä dikkailen kivääreistä. Ne on omalla tavallaan kyllä jees, mutta tota noin. Siinäkö me hypätään? Päästäänkö me... Ei. Eli me vaan ilmeisesti tiputtaudutaan alas. Ko? Ei. Kyllä, se oli ympyrä. Näin. Se ei selvästi ollut iloinen meidän nähdessä meidät tai meidän näkyy me. Ei halunnut nähdä meitä, sanotaanpa näin sitten. Oh god! Siitä vaan liusuks lähti. Trop facile, hein? Too easy! Räjähtää, jos on... Niitä ollut selän takana on mitään. Jaha! I sense that we are not welcome here. Keep your eyes open. We don't want to. Jengi vaan loikkii pakoon. Order saapuu huudeilleen. Kukaan ei jää kattelemaan, ihmettelemään ollenkaan. Hitto, kun mä nyt en yhtään. Niin, siis me tultiin tänne. Okei, okay, eli se oli joku. God did not save this queen. Oh god! Move. Onneksi oli maailman huonoin Tark ampuja. Lafayette, keep your head down. Joo. Nice. Sinne putos. Olisiko pitänyt ottaa se kivääri kuitenkin? Ja toinen. Se siinä. Ai helvetti, joo, se on se sniperi siellä ylhäällä, joo. Se ota vähän happea. Se kivääri olisi ollut niin paljon kivempi. Jaa, mä yritin tolle nopeeta, että se kurkataan, että jos se olisi hoitunut siinä, mutta ei hoitunut onneksi nyt siinä. Herran perkele. Voi ampua lonkalt tyypin vaan. Press it, fire! Nice. Black sight when meter is available. Mikä älyks? Black sight. Ah, se on tää! Siis mikä... Ah, se on tuo... Tos aseen tota noin, niin alapuolella on tonne valkoinen mittari. Se on se. Musko mä joudun vaihtaa kyllä asetta. Me saadaan kivasti panoksia tähän, mutta mä varmasti haluan. Take the street! Take the street. I will take this place. Whatever this is.
mistä sniperiä välttämättä, mutta se kivääri vaikutti sellaiselta, että pitäisikö se kuitenkin ottaa. Tää on vähän pitkälle matkalla ehkä sellainen. Oliko kellään näistä kivääriä? Täällä kellään. Sulla on perusrevolveri. Mä kyllä ehkä dikkaan tosta mun tuplarevolverista. Se oli ihan hassu. Siinä on kans perusrevolveri. Anna mennä tänne. Yläkertaan. Täällä ainakin pitäisi olla se sniperi, mutta kun en mä sit taas tiedä, haluanko mä ihan sniperi. No, ehkä mä tulen sniperi. Siinä on myös jonkunnäköinen granaatti. Marksman's Carbine. Lisää naatteja. Mitä naatteja? Kun meillä periaatteessa on kyllä smokeja, sit meillä on muita naatteja. Täällä on jotain muuta kerättävää. Hei! Jaha, se oli vaan joku... tollanen kuppi, kippo. Eli me joutuu melkein pitää tota noin... Joo, eli siellä on... smoke grenade, ja sitten on ihan niinku grenade. Siis mä tykkään tästä, tiedätkö, näissä aseissa. Aseissa se, että tiedätkö, niinku... Rebel neutralized. We have to keep moving. I imagine more rebels are on their way. Savu nousee ja tiedätkö, just niin tääkin, kun revolverilla päräyttää, niin se niinku piippu savuaa ja joka paikka savuaa ja savua siellä. They blocked the way. Those bastards. Päästäkö mitenkään yli? Ei me voida mitenkään mennä tuosta. Mistä buildingista? Through the what building? That building? No. Which building? That building? No. Ei sieltä. Siis mistä buildingista? Siis täältä. Täällä portaat. Okei. Sieltä tykäsin läpi vaan helposti. Siitä ei pääs, mä ajattelin, että sieltä on piilotettua, mutta... Ui. Fuck! Täältä loppuu panokset. Se oli meidän kaveri. Se murhas sen sinne. On se kyllä kone. Nyt on pakko vaihtaa. Pakko vaihtaa kyllä. Nice! Enemy down. Punainen barrel. Bam! Nyt meni vähän ohi kyllä. Nice! Sitä on kiva, kun tää vähän tällä, kun tää piikkaa täältä, niin... Rebel down! Nyt on kuule revolveria. Ammutaan... tynnyri paskaksi. Mä en tiedä mitä sulla on, mutta... Mut se halus tulla päällä. Tää toinenkin haluu tulla päällä. Mua vähän pelottaa nää tyypit kyllä. Come on! Se on kyllä kuin haulikon tyyliset, tai vaikka haulikot. Miksi me heitän vaan granaattiin sen? Booger catch! Joku kuoli jonnekin. Hello? Okei, siellä ylhäällä väki. Voi ampua noin paljon ohi. Sieltä tulee tyyppi. Nice. God damn it! Ei voi ampua ohi tosta! Okei, nyt tulee taas. Fuck. Nyt meillä on niin sanotusti huonot vehkeet. Kunnon kuule sniputusta. Ei muka osunut. Sieltä kuule nallilakki vaan lentää. Koppalakki, mikä on? Sinne putoo. Karbine laulaa, sielt putoo kuule, nyt on Galahan. Galahan on häyhä konsana. Se osuu vähän penikseen, mut pitääkin välillä ampua penikseen.
sieltä kuule tippuu. Aina vaako niitä tulee? Jumalauta niitä kyllä. Nice! Ampuko meidän kaveri sen punaisen pärrälin sieltä. Fuck! Kuka nappas naatin? Can we take a grenade? Mä menen tän. Siinä oli koko ajan. Understood, Maki. Find them. Koko ajan tänne, tietysti vähän pienemmän luokan. Me ei välttis tarvi ihan noin. Joo, joo, tää on just hyvä. Tää on just tätä mä. Just tätä mä halusinkin. Siellä on. Shit! Grenade! Ai. Mä yritin vetää ukemme. Enemy down! Ja vähän kuuluu sellanen Garandin. Ei ihan sellainen samanlainen. Keling! Kaveri vaan tuli ja putos. Siis mitä näitä tulee näin helvetisti näitä tyyppejä täältä nyt kyllä. Ai. Okei. Okay. Eihän tää melkein oma naatti. Siis pitääkö mun edetä jonnekin vai niinku? Eihän näitä tulee niinku... Ai saatana. Onneksi se ei mennyt hirveän paljon yli. Get the fuck out of here. Come on! Se putos sinne. Tää rekyyli on aika villi kyllä tässä. Joku heitti naati. Oli meidän naatti. Eikö ollutkin? Oli. We need to keep moving and get off the streets. Loppupanokset kyllä ihan. Siis mikä on se tää on? Tää on haulikko. Siis kun mä ottaa haulikko. Pidetään haulikko meillä kyllä tää revolveri padin padi. Padin padi ja sieltä me saadaan padee. Nyt mulla tuli ikävästä mun tupla revolveri. Joo, tämän mun täytyy nyt luuttaa paikat. Siis käsittämätön tulitaistelu, niin kun siitä ei pääse yhtään edemmäs, eikä ympäri, eikä ämpäri. Täällä jotain. Siis sulla on tollanen pistooli. Siis tämähän oli hyvä pistooli, tää eikö ollut. Oli. Tässä mä dikkasin. Siinä on tuo kivääri. Täältä löytyy naattia. Taisi ottaa panoksia siitä lisää. Panokset on täynnä. Joo. Malta hetki, nuori padavan, kun minä täältä tulen ja tota noin, niin pelastan päivän vielä. Näin. Mutta mä kuulkaas uskon katsille, että meillä on sen verta jakso pitkä kyllä. Tässä on nätisti vedetty yli tuntia. Toki tuli tuonne pieni tota noin, niin, siis mietin nauhoituksen päälle, kun kävin eläinten ruokkimassa ja kahvia hakemassa lisää, joten me varmasti voitaisiin periaatteessa tämä jakso lopetella tähän eeppiseen tulitaisteluun. Herranjumala, edelleen kyllä, nyt 2 tuntia takana ja on kyllä sana fiilistä Order. Order on kyllä aika kovan oloinen videopeli, ja siis tämähän on tämä vanha läppä nyt, mitä voidaan tässä vaiheessa käyttää. Että 2 tuntia takana, ja en mä tiedä, olisiko tunti edessä, koska tämä nyt vissiin on puheiden mukaan niin älyttömän lyhyt videopeli. Mene ja tiedä. Mutta ensi kerran kun pelataan, niin me lähdetään meidän ranskalaiskaverin kanssa työntämään kärryä eteenpäin, ja lähdetään itse myös eteenpäin. Mutta jätetään ne kaikki ne sitten seuraavaan jaksoon. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Minä olin Merkur, tämä oli palanen Order 1886. Kiitoksia tosiaan, että lähdit tätä seuraamaan ja toivottavasti tykkäsit tästä jaksosta. Joo, me nähdään seuraavien jaksojen ja videoiden ja kaikkien sellaisten parissa. Ei mitään oikein mukavat jatkot just sulle sinne, se on meikäläisen puolesta. Moi!